Olemme Pohjois-Suomessa, Pohjanlahden perukoilla. Paikka on Ajos, Kemin kaupungissa. Uusiutuvan energian yhtiö OX2 on täällä uudistamassa ja laajentamassa vanhaa tuulipuistoa. Kyse on Repowering-hankkeesta, jossa 10 vanhaa merellä ja pitkin rannikkoa sijaitsevaa tuulivoimalaa muutetaan nykyaikaisiksi ja toimintavarmoiksi tuulivoimaloiksi. Lisäksi maalle rakennetaan 3 uutta tuulivoimalaa. Uudessa tuulipuistossa on siten 13 tuulivoimalaa. As you can see behind me, we are preparing to do the dismantling of the second wind turbine here at the Ajos wind farm. And right now the main crane have been assembled and they will soon be ready for doing the lifting of the main components. Tuulivoimaloiden purkaminen on yhtä mutkikasta kuin niiden asennus, vaikka kaikki tapahtuukin päinvastaisessa järjestyksessä. Työt aloitetaan nostamalla roottori pois paikaltaan, joka tässä tapauksessa painaa 67 tonnia. Kuvan torni on 90 metriä korkea, joten työhön tarvitaan yli 100-metrinen nosturi. We have a very skilled and highly motivated construction team here at the site. And everyone is performing their working tasks in a very professional way. And also we have had so far no accidents or incidents when it comes to health and safety, which I'm of course very pleased with. Ankara ilmasto tuo hankkeelle omat haasteensa. Rakennuskausi on todella lyhyt. Maalla sijaitsevia tuulivoimaloita voi uusia vain maaliskuun lopusta syyskuun loppuun, ja merellä sijaitsevilla tuulivoimaloilla rakennuskausi on vielä lyhyempi, kesäkuusta syyskuun alkuun. Lisäksi monta päivää menee hukkaan kovien tuulten ja korkeiden aaltojen vuoksi, jolloin tuulivoimaloiden luokse ei pääse veneellä. The major challenges in this project is that we have an offshore and an onshore part of the project that needs to be executed in the same time. So the key factor to succeed in this project is that we have a good execution of the logistics. Next step from here is that when we have dismantled this turbine behind me, we will deassemble the crane and move to the next position. At the same time we are preparing the foundation works for the new turbines and also the crane platforms. Vanhat tuulivoimalat puretaan osa osalta ja nostetaan maahan ennen kuin ne voidaan kuljettaa pois tarkoitukseen suunnitelluilla kuljetusautoilla. Roottorin lapa on 48 metriä pitkä ja se on asennettu puukehykseen, jotta se pysyisi vakaana ennen kuljetusautoon kiinnittämistä. Tuulivoimalat viedään pois Ajoksesta, mutta niitä ei romuteta. Ne myydään ulkomaille, joten ne jatkavat hyvää työtään vielä monen vuoden ajan. Ajoksessa alkaa uusi aikakausi, kun käyttöön otetaan uusinta tuulivoimatekniikkaa. Uusi tuulipuisto valmistuu vuonna 2017 ja sen uusiutuvan sähkön tuotantokapasiteetti on yli 2-kertainen aiempaan verrattuna.